SETA on sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen ihmisoikeusjärjestö, jolla on 35 jäsenjärjestöä eri puolilla Suomea. SETA ylläpitää myös sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskusta, joka tarjoaa tukea, neuvontaa sekä vertaistoimintaa trans- ja intersukupuolisille ihmisille sekä heidän läheisilleen. Syrjintää ja haitallisia stereotypioita vastaan toimitaan ennen kaikkea tiedolla. Siksi eri alojen ammattilaisten, asiantuntijoiden ja vaikuttajien kouluttaminen on avainasemassa. Asenteet sateenkaari-ihmisiä kohtaan muuttuvat hitaasti. Me haluamme auttaa palveluita, yrityksiä ja kouluja ottamaan meidät paremmin huomioon toiminnassaan. Mä ainakin toivon, että tulevaisuudessa jokainen voi elää yhdenvertaisesti ja avoimesti omana itsenään.